Moikka moi! Mä oon Systulinitsin Katarina ja mä ajattelin esitellä teille vähän kesäneuleita, joita oon bongaillut tässä alkuvuonna. Mä huomasin, että mä oon ehkä vähän jäänyt jälkeen näissä kesäneule-innostuksissa. Musta on tosi kiva kuulla, että te ootte jo ihan neulomassa kesäneuleita. Ja itse vasta nyt tässä huhtikuussa heräilin, että ei vitsi, pitäisikö alkaa tekee. Aina ollut vielä ihan villaset ajatukset mielessä ja sekin on tosi ok. Nämä ohjeet on katsottu sillä lailla, että näissä olisi nyt, no ensinnäkin, että nämä olisi julkaistu tänä vuonna. Tuo loppupuolella on myös sellaisia, jotka on julkaistu aikaisemmin, mutta pääasiassa tänä vuonna ja sitten, että näissä olisi kokoja. Niin se on ollut tämmöinen kriteeri tässä, että joissakin on rinnan ympärys 140 ja joissakin 150, mutta mä oon pyrkinyt siis, että olisi myös yli 150 senttiä se rinnan ympärys. Ja nyt onkin kiinnittänyt tosi paljon huomiota tähän, että miten jotenkin tuntuu, että aika pieniä kokoja saattaa olla kesäneuleissa. Vai johtuukohan se sitten siitä, että on sitä negatiivista väljyyttä vai miksi sitä pitäisi sanoa? Mä en oikein tiedä, mutta on kyllä vähän ihmeissäni, että oletin löytäväni enemmän koko inklusiivisia malleja. Nopea välikysymys. Ootko tehnyt paitaa, jossa olisi tällainen pääntie, että se olisi niinku tästä suora ja sitten tästä tämmöinen V-pääntie? Jos oot, niin vinkkaa ihmeessä malli, siis joku kesäinen neule. Olisi meinaan ihana löytää tällä pääntiellä oleva kesäpaita tai toppi, jonka voisin tehdä, koska mä löysin tän nyt Uffilta ja mä jotenkin ihastuin tähän tosi paljon. Mä oon ehdottomasti ollut pyöreiden päänteiden ystävä ja mä en tykkää V-päänteistä, mutta tää on jotenkin ihana, kun se tulee täältä suoraan ja sit se vähän tästä niinku menee näin. Mä näin TikTokissa semmoisen videon, että kun vähän avaat nappia ja katsot, että ei tulisi niin ylös pääntie, niin sit se pidentää kaulaa. Ja sit mä oon silleen, että mä oon aina napittanut kaikki viimeiseen nappiin saakka, mut nyt mä huomasin eron. Että pyöreä pääntie versus tää. Ja nyt mä haluaisin tehdä tämmösen paidan, jossa olisi tällainen. Ja aina sanoa, että tää olisi niinku kuningatar Anne tai sit Sweetheart pääntie. Joo, mutta mennään nyt näihin mun bongailemiin neuleohjeisiin ja kertokaa, mitä tykkäätte. Tuliko jotain uusia? Onko jotain, mitä te olette jo tehnyt tai tekemässä just? Ja tässä oli itsellekin suunnittelijoita, jotka oli uusia juurikin kun etsin sillä, että mitä tänä vuonna ilmestyneitä on, eikä sillä, että katsoisin, mitä tutut suunnittelijat on tehnyt. No niin, aloitetaan ensimmäisenä suomenkielisiä ohjeita. Tässäpä on Meiju Kallion haituva teepaita. Tää on julkaistu nyt maaliskuussa 2025 ja tässä on neulottu yhdessä Knitting for Oliven Merino ja Knitting for Oliven Soft Silk Mohairia. Ja tää vaikuttaa tällaiselta aika kevyeltä, jotenkin simppelin elegantilta ja jotenkin tosi herkältä paidalta. Ja musta tässä oli tosi kaunis tää hihan rakenne. En tiedä miten tää on tehty, mutta jotenkin tosi hieno. Onkohan tää sitten semmonen satula olkapää? En tiedä. Mutta musta on tosi nätti. Ja sitten tässä on I-cord-reunat. Tää on tehty ylhäältä alaspäin ja on tehty niin kuin pyöränä. Ja kokoja tässä on 9 ja rinnan ympärykset on 85 cm pienimmillään ja isoimmillaan 165 cm. Eli kokoja löytyy. Joo. Neulottu 3 millin ja 3,5 millin puikoilla. Oottekos muuten tehneet mohairista neulepaitoja kesäksi? Kiinnostaisi kuulla kokemuksia, koska itsellä se on ollut semmoinen niin kuin villapaitojen lisä, se mohair. Ja en ole kokeillut koskaan. Ja sitten toinen ohje on myös Meiju Kalliolta. Tää on tämmönen Claire Tea, joka on julkaistu nyt huhtikuussa. Ja tässä on tämmöistä upeata pitsiä, jotenkin
tosi hieno ja jotenkin tosi tyylikäs. Tässä on lankana Gepard Gone Cotton Baby Lino. Ja tää on tehty 3 ja 2,5 millin puikoilla. Tässä on myös 9 kokoa. Ja tässä on rinnan ympärykset pienimmillään 79 senttiä ja isoimmillaan 173 senttiä. Tosi jotenkin hieno. Mä ihastuin tähän kyllä. Tää on tehty myös ylhäältä alas, niin ehdottomasti plussaa siitäkin. Tosi kiva. Sitten siirrytään Paula Narkiniemen I Follow Rivers paitaan. Tämä ohje on julkaistu hänen tässä Everyday Knits kirjassa ja juurikin nyt maaliskuussa tänä vuonna. Tämä on tällainen vähän väljempi palmikko teepaita, joka on siinä on vähän pudotetut olkapäät ja tämä on nähtävästi tehty alhaalta ylöspäin. Ja tässä on kokoja 9. Pienin rinnan ympärys on 84 ja isoin 196. Eli kivasti löytyy tästäkin kokoja. Tässä on jotenkin tosi hauskan näköinen tää pitsi. Kun tossa oli isompaa palmikkoa, niin sit mä pongasin myös tämmösen, missä oli paljon pienempää palmikkoa. Tää on Hanne-Mari Designin Latte Top. Ja tässä on tommoista tosi pientä palmikkoa tässä topissa. Ja tässä on tosi ohuet myös nämä topin olkaimet. Tää oli jotenkin hauskan näköinen. Ja tässä on lankana säijevuulinen merinosukkalanka. Ja kokoja on 9. Tässä on rinnan ympärykset pienimmillään 85 senttiä ja isoimmillaan 146 senttiä. Ja sitten tosta äskeisestä tuli mieleen tää Anna Heinon Aila-toppi, joka on julkaistu tässä Neuleita Suomesta-lehdessä. Ja tää on myös tämmönen, että on ohuet noi olkaimet ja sitten menee pitsiä tuossa pienesti molemmin puolin toppia tästä olkaimesta alaspäin. Musta on tosi hieno yksityiskohta ja mun mielestä tää näyttää tosi hyvältä, kun tuossa on toi kauluspaita ja sitten sen päällä on toi toppi. Et tykkään tosta yhdistelmästä tosi paljon ja kun mä en ehkä itse osais käyttää noin niin kuin, jotenkin pientä toppia, että mä käytän enemmän teevaitoja, niin sit toi olisi jotenkin semmonen kiva yhdistelmä, että voisi just kuvitella, että jonkun päällä tollanen pieni toppi, niin olisikin tosi kiva. Tässä on lankana Vuonoa Vilhelmpi Kaampalanka, ja tää on neulottu 3,5 puikoilla, ja tässä on 10 kokoa. Rinnan ympärys pienimmillään 79 senttiä ja isoimmillaan 152,5 senttiä. Tää on jotenkin tosi söpö kanssa. Ja no sitten, kun oli tuossa Neuleita Suomesta-lehdestä, niin tuli mieleen tähän Jenny Ansahin vuokkopaita, joka mä oon nähnyt muutamia tosi upeita versioita tästä paidasta. Niin tää on musta tosi jotenkin upea, tosi hieno ja tosi hienosti yhdistelty noita palleroita tohon kirjoneuleeseen. Että tosi jotenkin hurmaava myös tämä. Tässä on lankana Westwool Tandem. En ole koskaan kuullutkaan tästä langasta, mutta DK-vahvuista lankaa. Neulottu 3 ja 3,5 puikoilla. Tässä on kokoja 10 ja rinnan ympärykset pienimmillään 78 senttiä ja 165 senttiä. Ja on kyllä tosi hieno. Ja sitten seuraavaksi kiinnitän huomiota tämmöisen Rebecca Mauserin Dark Drum paitaan, jossa on mustavalkoisia raitoja tässä ja myös tämmöisiä värillisiä raitoja tuossa keskellä. Niin musta on jotenkin tosi hauskan näköinen. Noin mustavalkoraidat vetoaa muhun suuresti. Tää on julkaistu Lainen-lehdessä 24 ja tää on tehty Woolen Berlin Lino Muka langasta yhdessä Chaos Yarn Organic Brushed alpakalangan kanssa. Ja tässä niinku on puikkukoko 3 milliä ja sitten tässä on vielä niinku koukkukoko 4 milliä.
erikoista. Kokoja on 9 ja tässä on rinnan ympärys pienimmillään 103,5 ja sitten isommillaan 179 senttiä. Ja tässä on sitten suositeltu väljyys 15-30 senttiä positiivista väljyyttä. Ja tässäkin on vähän tämmöiset lasketut hihat, mutta jotenkin tossa ei niinku toi pystyraita saa siitä jotenkin ryhdikkään, niin tykkään kovasti. Ja huomasin, että tässä on nyt näitä laineen malleja muutama, mutta sitten mä rupesin katsoa näitä Novitan uusia kesämalleja ja tykkäsin kyllä muutamista tosi kovasti, mutta sitten mä huomasin, että näissä ei ole kauheasti kokoja, niin ne on nyt vähän jäänyt sit vähemmälle tässä, tai oikeastaan kokonaan melkein pois tästä. Et mä otin vaan tähän tämän Uno-paidan, jonka on suunnitellut Rolf Ekrooth ja Minna Metsänen. Ja kun tässä koot on ympärysmitta pienimmillään 92 senttiä ja isommillaan 132 senttiä. Että tää jäi tähän vähän niinku mun tähän kriteerin ulkopuolelle, mutta nostin tän nyt esiin, että olen noteerannut myös nämä Novitan mallit. Ja mun mielestä on tosi hauskan näköinen tämmönen vähän tommonen verkkomainen neulos. Tosi kivan näköistä. Mutta juurikin tää koko asia mietityttää. Tää on neulottu Novitan Wonderwool 4 ply langasta, joka on fingerin vahvusta tämän Ravelryn mukaan. 3 ja 3,5 puikoilla. Kyllä. Sitten siirryin ilmaisiin ohjeisiin. Ja tämä on myös nyt suomeksi. Järbuulla on ollut nyt kivasti uusia neuleohjeita ilmaiseksi. Voiko puhua jo keväästä? Voi. Joo. Onkohan toi SS 2025 niinku spring season? Tässä on tällainen Ellen Furderin Bram-toppi. Ja tässä on hauskana toi helman reuna, joka on vähän tämmönen aaltoileva, jotenkin tosi söpö yksityiskohta. Tää on neulottu Järbuun Merino Pommel, eli varmaankin Merino puuvilla langasta, DK-vahvusta lankaa, 4 millin puikoilla. Mä tajusin just nyt äsken tässä puheessani, että mähän olen unohtanut nyt sanoa näitä, että neulotaan ylhäältä alas tai alhaalta ylös ja kaikkea tämmöstä. Siis mua jotenkin jännittää tää, mä en tiedä huomaatteko te musta, mutta mua jännittää, että mun pitää nyt sanoa kaikki oikein ja osata kertoa kaikki hyvin, niin sit mua jotenkin jännittää tää asia. Ja mä oon joutunut ottaa parin kertaa nyt uusiksikin, mutta mä en nyt ehkä ota näitä enää uusiksi. Jotkut on neulottu valitettavasti, mun mielestä valitettavasti, alhaalta ylöspäin, mutta on myös näitä ylhäältä alaspäin neulottavia, joita itse ennemmin harrastan. Tykkään niistä enemmän, kuin niitä voi sovittaa paremmin. Mutta pahoittelen siis, jos mä oon unohtanut sanoa jotain, koska jotenkin mä nyt käyn nähtävästi ylikierroksilla tai oon jotenkin liian jännittynyt tästä virallisesta neuleiden esittelystä. Joo. Mutta tässä on vähän tylsää näissä Järbuun malleissa, että näissä ei suoraan sanota sitä, vaikkapa tässä sanotaan koot XXS-4XL, mutta niitä mittoja ei ole suoraan tähän, mutta on ilmaisohje, niin avataanpas tämä ohje ja katsotaan, mitä tästä sanotaan. Topin rinnan ympärys. Pienimmillään 25 senttiä ja isoimmillaan 150 senttiä. Yes. Ja sitten siirrytään eteenpäin. Nämä on myös Järbuun malleja. Tämä on ihan vain sattumaa, koska satuin löytämään suomeksi kivoja ilmaisia malleja, niin otin heiltä sitten tähän näitä muutamia, mitä löysin. Tää on Järbo Finn Mohair Silke, eli kotakinen silkkimohairia tää toppi. Ja tässä on myös tosi söpö tää frillamainen helma. Ja se kyllä kiinnitti huomion. Mietin, että sen voisi tehdä myös sillä lailla, että se tulisi vähän jotenkin kropatummin, että toi frilla alkaa sittenkin vyötäröltä, niin sekin olisi aika hauskan näköinen. Ja kokoja XXS-4XL. Topin rinnan ympärys
samat mitä äskeisessä, noin 85 pienimmässä koossa ja noin 150 senttiä isoimmassa koossa. Tähän on annettu myös lankavaihtoehto, että mistä malli on tehty on tämä Finn Mohair Silke, 72% mohair ja 28% silkkiä, mutta vaihtoehtona myös 100% puuvillalanka Viola. Okei, en ole koskaan kuullutkaan tällaisesta, mutta se on myös tosi ohutta, kun se on 100 grammassa 667 metriä. Ja sitten seuraavana tämmönen Maria Bermanin suunnittelema Toskana teepaita. Ihastuin tähän aika kovasti. Mietin, että voisin tällaisen tehdä. Tässä on kans juttuna tuo reuna tossa, tommonen pieni söpö aaltoileva reuna. Mä en tiedä, onko tää nyt joku juttu, että on näkynyt paljon rusetteja ja sitten tuommoista aaltoilevaa reunaa ja vähän sellaista frillamaista. Niin onko tää joku juttu? Mitä mieltä te olette? Tykkäättekö te? Tässä on Svarta Fåret Stina-lankaa, joka on aranvahvusta, vitosen puikot, koot XS-4XL, katsotaan. Tämäkin on suomeksi tosiaan. Katsotaan mitä hänestä sanotaan. Rinnan ympärys pienimmässä koossa 91 senttiä ja isommassa koossa 156 senttiä. Ja sitten tähän malliin oli tehty sit myös kaveriksi tämmönen Toskana shirt, eli tämmönen hame. Ja tämäkin on jotenkin tosi hauskan näköinen. Se on ehkä omaa makuun vähän liian suora. Mä tykkään semmoisesta kellohelmaisimmasta, että mä en ehkä tykkää näin suorasta hameesta, mutta on tosi jotenkin kivan näköinen toi aaltoileva reuna. Tää on tehty tosta samasta Svarta Fåret Stina-langasta ja katsotaan kokoja. Koot XS-4XL, hameen vyötärön ympärys 64 sentistä 130–136. Okei, se ehkä voisi olla vähän isompikin. Että hameen lantion ympärys noin 90–140. Joo, eli siis aika suora, kun miettii, että vyötärön ympärys on vaikkapa tuossa isommassa koossa, niin 130–136 ja sitten lantion ympärys 140. Et siinä on 10 senttiä tai 4 senttiä. Ja sitten tällainen Sara Ottosonin suunnittelema Alicante top, jossa on musta tosi kiva yksityiskohta noin silmukat tossa edessä. Mä en tiedä miten ne on tehty, mutta tosi hauskan näköiset. Ja sitten tässä on myös tämmönen erikoinen, tai no en tiedä onko se erikoinen, mutta jotenkin toi olkapäät, että mitenköhän nämä hihansuut on sitten tehty tässä. Että kiinnostavaa, kyllä. Toi tulee aika korkealle toi pääntie, että se vähän mietityttää tällaisessa kesäneuleessa, mutta ehkä sitä voisi myös vaan jättää sen tohon niinku matalammalle. Tässä Alicante-topissa on käytetty Svarta Fåret merinolankaa, joka on Ravelry mukaan worsted-vahvusta. Ja tässä on kokoja XS-4XS. Ei, 4XL. Ja tää on tehty myös ylhäältä alaspäin. Ja katsotaan vielä koot täältä ohjeesta. Ja tässä on rinnan ympärykset 80–152 senttiä. Ja on tehty 4 puikoilla. Tää lanka on 100% merinoa ja 50 grammaa on yhtä kuin 100 metriä. Okei, näyttää kivalta. Ja sitten tähän on tehty myös sitten hameversio, niin kuin tuohon keltaiseenkin toppiin tai teepaitaan ja oli se hame, niin tässä on myös nyt tää Alicante-hame, jossa toistuu nämä silmukkakuvioinnit tässä ympäri hametta. Ja tämäkin on aika suoranmallinen hame. Tää on samasta langasta Svarta Fåret Merino ja koko ajan saman verran, mutta katsotaan mittoja. Tässä on hameen lantion ympärys 88–152 ja hameen vyötärön ympärys 66–140.
132. Okei, eli siinä on 20 senttiä eroa. Joo, eli se ei ole niin suora siis, mutta silti omaan makuun aika suora. Hauskaa, että on tehty tällaisia mätsääviä juttuja, jotenkin tosi hauskan näköisiä. Ja sitten seuraa ohje, joka ei ehkä ihan istunut tähän muun kriteeristöön, että tässä ei ollut musta ihan hirmuisesti kokoja, mutta oli semmonen, mistä aina laittoi mulle viestiä, että hei, tän vois tehdä, että taisi semmonen ohje, mikä ainoa kiinnosti, niin sit mä ajattelin, okei, otetaan tää mukaan tähän. Tää on suunnittelija Trust the Mojo, Suki Blows, eli Sokie Blouse. Vähän huonosti tässä nyt lausun näitä, mutta tää on tosi tommonen herkkä ja koristeellinen, jotenkin tosi kivan näköinen kyllä, mutta tää on tehty alhaalta ylöspäin. Se varmaan mahdollistaa sit noi hienot pitsikuviot tohon tollai aaltomaisesti. Ainakin muistaakseni Aino joskus sanoi, että niitä on hankalampi tehdä ylhäältä alaspäin. No joo, mutta on kyllä kaunis malli, mutta kokoja tässä oli sillä tavalla. No hei, onhan tässä nyt sit. Mä muistin, että tässä olisi ollut paljon vähemmän kokoja. Et sit mä en ollut tätä alun perin ottanut tähän mun listaukseen. Koot 80-145 senttiä. Niin onhan se nyt sen verran kuitenkin kokoja. Että kyllä. On kyllä ihan kaunis. Sitten lisää hyvin koristeellista. Tää oli itselle ihan uusi suunnittelija. Okei, toki nämä muutamat muutkin on ollut, mutta tää oli ihan uusi bongaus. Tämmönen Valentina Bogdanova. Ja tää ohje on Vivrelle paita. Tää on tehty Katian Concept. Mitä tää tarkoittaa? Concept by Katia. Cotton in Love. Eli puuvillalankaa, worsted vahvusta, 3 millin ja 2,5 millin puikoilla. Ja tosi koristeellista, upeata tämmöstä niin kuin palmikko, pintakuvio asiaa. Tosi hieno. Tosi semmonen koristeellinen kerrassaan. Ja tätä tehdään ylhäältä alaspäin. Ja tässä on kokoja sillä tavalla, että 76 senttiä viiva 156 senttiä. Näyttää ihan kivalta. Tai siis tosi kaunis, mutta näyttää myös aika työläältä. Ja sitten mä tältä samalta suunnittelijalta pongasin myös tämmösen aurentopin, joka on myös hyvin koristeellinen ja tosi kaunis toi kuvio, mutta vaatii varmastikin jonkin verran keskittymistä. Tässä on lankana Concept by Katian eunoja ja sportvahvusta 2,5 ja 3,5 milliä puikot, kokoja 81,5 senttiä viivasta 60 senttiä. Joo, tää on kyllä hieno toi koukeroinen pintakuvio. Että ihailen kyllä kovasti, kun ihmiset osaavat suunnitella kaikkea tällaista. Ja sitten yksi, jota seuraan kovasti, tää Anna Sjöwald. Hän kiinnostaa kovasti, hänen neulasomensa on kovasti mulla seurauksessa. Ja hänellä on tämmönen Yggdrasil tee, joka on siis vasta tulossa toukokuussa. Ja tässä on Wooltwine Fiber Studion linen DK-lankana. Ja tässä on tämmöiset kivat yksityiskohdat tässä raklaneissa, tuommoista pientä palmikkoa, jotka jatkuu sitten käden alle. Näyttää kivalta. Kokoja tässä on sen verran, että 74-156 senttiä. Mut sitten Caitlin Hunterin, siis mä en olisi uskonut tämän Caitlin Hunterin. Jotenkin en osannut ajatella, että tämä olisi hänen, tämmönen Big Bubble Crop, tämmönen, tää on niinku sleeveless top vest. No, et sillä on niinku tosi pienet hihat. Et vähän menee silleen
lasketusti se olkapää. Mut mahtavia tommoset pampulat, mitä siinä on ihan valtavasti. Jotenkin tosi hauskan näköinen. Mä oon joskus tehnyt ihan omasta päästä semmoisen raklanin, missä on pompuloita, mutta ne ei ollut noin isot. Tää on jotenkin tosi hauska. Tosi jotenkin hauska. Että mahtavaa. Hauskaa, että tää on myös niin kuin, tää on julkaistu maaliskuussa tänä vuonna. Ja täällä on jo 47 projektia, ihmiset on tehnyt. Oi vitsi, ihan mahtavaa. Ja tää on lankana tällainen kuin Wandering Flock Fluff. Worsted vahvusta. Ja kokoja on 89-165. Tää on tehty ylhäältä alaspäin. Hauskan näköinen. Mulla on itsellä henkilökohtaisesti nyt vähän tämmöiset pampulat ja muut, niin olen tehnyt nyt niitä niin paljon, mutta jos innostus taas tulee, niin voisin tehdä tämän tai sen Jenno Ansahin vuokkopaidan, missä on niitä nyppyjä paljon, niin ne olisi kyllä kivat. Pongasin tämmösen Anna Herman Sörensen Silvester teen, jossa on hauskat tommoset vähän isot liehuvat hihat. Ja jotenkin tää on tosi juhlavan näköinen. Tässä on jotenkin semmoista lankaa, joka vähän kimaltaa, että näyttää jotenkin tosi hauskaan tämmöseltä juhlavalta. Vähän biletopiltakin. En mä tiedä, mut ihastuin tähän. Ja sitten se vähän nousee korkealle toi kaulus. Hauskan näköinen. Tässä on lankana Kremke Soul Wool Mary Merino 220 GOTS ja Kremke Soul Wool Stellaris. Tässä näyttäisi niinku yhdessä fingerin vahvusta noi langat. Ja on kokoja 1-16, eli monta kokoa. Ja on 75-150 senttimetriä on nämä rinnan ympärykset. Ja joo, musta on jotenkin hauska, että siinä on kimalletta. Jotenkin juhlava. Ja sitten mä oon miettinyt tämmösiä perus teepaitoja. Mä kysyinkin yhdellä videolla, että mitä mieltä te ootte tämmöisistä tosi perus teepaidosta, että niissä ei ole niinku mitään erityistä. Niin kun mua jotenkin mietityttää, että mä aina haluaisin, että siinä olisi joku erityinen yksityiskohta, mutta sitten myös onhan tällaisilla tosi tavallisilla, hyvillä teepaidoilla paikkansa, että niitä tarvii. Tää Molly Conrad on mulle ihan uusi suunnittelija. Häneltä pongasin tämmösen Aster-paidan, joka on hyvin yksinkertainen, kaunis, simppeli teepaita, jossa on sitten ilmeisesti niin kuin, mä en tiedä miten tossa on tehty noihin niin kuin helman ennen resoria ja sitten ennen käden tien, tai siis noita hihojen resoria on tehty tollain, onks niinku nurjakerros? En tiedä, mutta tosi tämmönen simppeli ja kiva. Tää vähän muistuttaa sitä Meiju Kallion haituva teepaitaa, mutta tässä on lankana tämmönen kuin VR Knitters Finita, joka on merinovillaa 70% ja alpakkaa 30%. En ole koskaan kuullutkaan tällaisesta langasta. 4 millin ja 3 millin puikoilla tehdään. Ja sitten tässä on kokoja. 72 senttiä 188,5 senttiä. Että tosi hyvin löytyy kokoja. Ja sitten tämän kanssa, ennen tätä, mä vielä löysin tämän. Mä oon täältä Linnea Holmen Saamosoilta neulunut 2 paitaa viime kesänä. Niin hän on tämmönen suunnittelija, jota tykkään seurata. Niin häneltä bongasin tämmösen Vega-teen, joka on myös hyvin simppeli, tosi basic teepaita. Mut voi vitsi, toi Sandesganin line on ihanassa sävyssä tossa mallipaidassa, että näyttää tosi kivalta. Ja mä haluaisin oppia kokeilemaan tekemään tollasia hihoja. Niin mä mietin, että ehkä tää voisi olla semmonen, mitä voisin lähteä testaamaan. Kuulkaas. Tää on tehty ylhäältä alaspäin. Ja sitten tosiaan Sandesganin line on siinä lankana, 4 millin puikot. Kokoja on XXS-5XL.
rinnan ympärys 84-156 senttiä. Kyllä. Voi vitsi, toi väri on jotenkin tosi ihana. Tykkään siitä kovasti. Ja sitten mä otin tähän vielä yhden tämmöisen perusteepaiden, jonka mä nyt löysin ihan just tänään. Tämmönen Tori Yu suunnittelija on itselle aivan uusi, tuntematon suunnittelija. Mutta hän on tehnyt tällaisen paidan, missä on... mä en tiedä, onko nämä niinku raglan hihat. Se menee tosi tonne niinku olkapäälle toi sauma. Ja on se varmaan raglan. Kyllä. Se menee vaan niin tosi tonne kauas, että itse on tehnyt semmosia, että menee niinku tästä, mutta se menee niinku täältä ihan. Niin tässä on tosi hienoa, että tässä on nyt V-pääntie ja sitten toi pyöreä pääntie. Ja sitten tässä on lankana Explorer Knits plus Fibers Denali Sock, Explorer Knits plus Fibers Linen Sock. Mä en sit tiedä, onko tää niinku joko tai. Joko tai nämä langat. Kyllä varmaan, koska fingerin vahvuudesta on tehty 3,5 ja 2 ja 7,5 puikoilla. Ja kokona tässä on sillä tavalla, että 81,5-162,5. Niin tämmöiset ihan basic paidat. Näyttää tosi kivalta nämä kaikki nämä, mitä tässä nyt on ollut. Ja sitten, tää on ehkä sitä, mitä mä tarkoitan, että kaipaisin jotain niin kuin erityistä, niin tämmöisessä kuin Victoria Chaplina Spicula tee, niin tässä on mun kieli olisi ollut raglanissa tommonen palmikko, niin tosi kivan näköinen, tykkään. Siis tosi basic muuten, mutta toi raglan jotenkin tekee siitä ihan superhienon. Ja sit se on tosi kiva, kun toi palmikko alkaa jo tuolta ihan niin kuin resorista saakka. Niin tosi hienon näköinen, tykkään kovasti. Tykkään. Suositeltuja lankoja. Dropsin Safran, Dropsin Nord, tai sitten tämmönen kuin Jarna Silk Shape. En ole koskaan kuullutkaan. 3,5 ja 3,25 puikot. Ja ylhäältä alaspäin koot XS-3XL. Eli tässä nyt on 91-142. Joo, kyllä. Ja sitten myös yksi, jossa on useampi variaatio tässä samassa ohjeessa. Tää on Celine Feiten suunnittelema Four Seasons kamisole. Ei ole myöskään tuttu tämä suunnittelija itselle. Mutta ihastuin tässä, kun tässä oli 3 eri vaihtoehtoa pintakuviolle tähän toppiin. Että on ihan tämmöstä niin kuin miksi sanotaan, siis oikea nureaa, tämmöstä rippitekstuuria tässä yhdessä paidassa. Ja sitten on pitsiä, on herkkää pitsiä, ja sitten on ihanaa palmikkoa. Niin tosi siistiä, että hänellä on tässä samassa ohjeessa nämä 3 eri versiota. Ja tässä on suositeltuja lankoja Camellia Fibro Compacts Company Flux Fingering, Saneskaan Tynline, Knitting for Olive Compatible Cashmere. Okei, eli siis vaikeasti nyt lausuttavia nähtävästi minulle tällä hetkellä nämä. Mutta fingerin vahvuisia lankoja on tehty alhaalta ylöspäin. On aikot-reunaa. Tässä on 10 kokoa. Katsotaan, missä näkyy täältä. 58 senttimetriä 145,5 senttimetriä. Että hänellä on, niin menee tänne pienempään päin enemmän näitä kokoja, useampia. Mutta tosi hauskan näköisiä, että on eri variaatioita näistä. Sitten otin myös samalta suunnittelijalta tällaisen Lace Whimsy West. Että näyttää vähän samalta toi pitsi, mutta sitten tää on tämmönen niinku avonainen liivi, jossa on sitten rusetti, jolla se laitetaan kiinni. Jotenkin tosi söpö. Ja tässä on lankana Explorer Knits plus Fibrous Cashmere Cavens Sock fingerivahvusta lankaa. Ja 10
kokoa 75-165 senttiä rinnan ympärykset. Kyllä. Ja sitten tämmöisiä rusetteja, mitä tuntuu, että on näkynyt nyt aika paljon. Mutta tää on nyt ihan tuore malli. Musta tuntuu, että mä näin vähän samanlaisen, että ihan kuin Kutovakika suunnittelemassa tällaista myös. Tää on Along avec Annan Lusine Slipover. Sanoinkohan mä sen jo? No, mutta tässä on liivi ja sitten siinä on 2 tommoista ilmeisesti aikonyöriä, millä on sitten sidottu tuo liivi yhteen, niin tosi söpön näköinen. Kyllä. Tää on, hänellä on ilmeisesti oma lankaakin. Along avec Anna Merino, Along avec Anna Silk Mohair. Ja molemmat ovat tässä ohjeessa, DK-vahvuus ja kokoja on 85,5-165,5. Niin. Tää tehdään ylhäältä alaspäin. Hauska näköinen kyllä. Sitten tää on vähän tämmönen ekstra. Siis mitä ihmettä. Tää oli vähän tämmönen hämmentävää, että kuka on tämä suunnittelija ja ensinnäkin tää on virkkausta ja sitten tässä on vielä koko taulukosta tai siis koko asiasta mainittu vaan all sizes. Ei vakuuta mua, että ehkä hänellä on siis vinkit, miten tehdä jokaiselle sopiva koko. Mutta tää oli musta tosi hauskan näköinen tää Fede Wolfin Lazy Flower Top. Et virkattu tommosia kukkasia, niin tosi söpön näköinen toppi. Voisin kokeilla itselleni mustaa tuollaista, kuulkaa ystävät. Mutta tässä ei ole sanottu edes niinku lankaakaan. No ilmeisesti tässä siis voi käyttää mitä tahansakin lankaa ja sitten vain itse pitää laskea. Näin tulkitsen tämän, kun tässä ei ole varsinaisesti lankaa mainittu. Hän on käyttänyt Shapies Chunky Monkey lankaa. Kyllä. Sitten hame. Tää on Paula Narkiniemen tosta hänen Everyday Knits-kirjastaan tämmönen Dancing on My Own hame, missä on Säijevuulin Merino Aran lankaa yhdistettynä Säijevuul Merino Buckle DK-lankaan. Itse en ehkä tekisi Buckle-langasta, mutta tää hameen malli on jotenkin tosi hieno. Tässä näyttäisi olevan taskut, mistä on ehdottoman plussaa. Ja se näyttää tosi kivalta, että siinä on tommonen vyötäröresori ja sitten siitä levenee hame. Niin tykkään siitä. Koot XS-5XL, vyötärön ympärys 54-134 ja lantion ympärys 81-201. Kyllä. Joo. Ja jotenkin aika vähän tuntuu, että löytyy näitä kaikkia hameita ja mekkoja nyt niin kuin tänä vuonna julkaistuna. Ja sitten on tämmönen kuin jättiruutu mekko. Veera Jussilan suunnittelema ja tää on julkaistu Rakkaat kuviot 1/2025 lehdessä. Tää oli musta jotenkin tosi söpö. Tämmönen A-linjainen mekko ja sitten tuossa on noita ruutuja, jotenkin tosi hauskan näköinen. Tässä on lankana Wetterhoffin kruunu, lankaa fingerin vahvusta, 3,5 millin puikoilla tehty, 9 kokoa. Tää on tehty ylhäältä alaspäin. Ja valmiin neuleen mitat rinnan ympärys 80-161. Joo. Voisin kuvitella Ainon tekevän tällaisen. Mä tiedän, tekisikö Aino ruutuna tai tämmöistä ruutukuvioa tähän, mutta voisin kuvitella, että Aino tekisi tämmöisen A-linjaisen hameen itselleen tai mekon itselleen, että voisin kuvitella. Aino ehkä vielä modaisi siihen jonkun semmoisen vyötärökaitaleen. Mikä se mekon nimi on? Jättiruutumekko. Siis se voisi olla vähän semmoinen Feresi-tyyppinen, tiedätkö, jonkun päällä oleva asia. Mm-hmm. Ja sitten samasta lehdestä Hanne-Mari Lehtosen suunnittelema Puro-hame. Siis tosi hauska näköinen tämmönen raita-hame. Tää on Saundeskaan Duolangasta tehty DK-vahvusta. Tässä on 4,5 puikot, 5 puikot, 3 millin puikot. Koot 1-17, siis wow, loistavaa. Vyötärön ympärys 70-150 ja niin, kyllä.
Okei, eli tässä vaan on sitten useammin, tässä on 5 sentin välein näitä kokoja tarjolla. Niin tosi hauskan näköinen, niin mietin, että tämän voisi tehdä yksivärisenä. Huomaat, että tässä toistuu omat preferenssini, että tykkään tollasista vyötärölle tulevista hameista, niin toistuu taas. Ja sitten, tää on yksi hame, joka on julkaistu jo lokakuussa 2024, mutta mä ajattelin ottaa tämän tähän mukaan. Tää Kaisa Löfman ei ole tuttu nimi, ja tää Lakrits-hame on myös itselleni ihan uusi, mutta kun mä pongasin tän, niin mä olin silleen, että oi, onpa hieno. Tässä on tää sama juttu taas, että täällä on tämmöstä hauskaa palmikkoa tuossa hameen sivulla. Näyttää tosi kivalta. Ja sitten siihen on tehty tommonen paita, missä on myös raklaneessa palmikkoa. Niin sen kaveriksi, se on ostettavissa siis erikseen tästä, mutta kuvatti, että tässä on tämmönen setti. Ja näytti tosi hauskalta. Tässä on lankana PCK:n Biobalance GOTS, fingerin vahvuuslankaa, 3,5 millin ja 4 millin puikot, koot XS-5XL ja valmiin hameen vyötärön ympärys on 70-150. Kyllä, niin näytti tosi kivalta. Niin tämän talletin ylös. Ja sitten kuulkaas. Otin myös toisen tällaisen, mitä en ole aikaisemmin nähnyt, mutta tää on julkaistu jo 2021, että nämä nyt vähän poikkeaa tästä mun kriteeristä, mutta halusin ottaa mukaan. On tällainen Ida Petersen Creaida suunnittelijan All Fit Jumper Skirt. Tää on light fingering vahvuisesta langasta tehty, tämmönen Mayflower Easy Care Classic lanka. Koot XS-8XL, tää on englanniksi myös. Mitenköhän tässä nyt on sitten? Tässä ei ole kerrottu tästä tarkemmin näistä koko asioista. Ei kun mitä, onhan tässä. Onhan tässä. Mä en vaan huomannut. Tässä on siis merkattu tähän tää langan menekki. Ja sitten mä vaan ajattelin, että tässä on niinku koko ja langan menekki. Mutta tässähän ne tietysti onkin tää vyötärön ympärys myös sitten. Eli 60 senttiä - 170 senttiä vyötärön ympärys tässä hameessa. Ja sitten ilmeisesti tässä on sitten tohon vyötärölle tommonen narukuja. Miksi sitä pitää sanoa? Voiko sanoa narukuja? Nauhakuja. Nauhakuja. Onko se oikea sana? No kuitenkin. Siinä on siis semmonen nauhallekuja tässä vyötäröllä ja sitten se solmitaan takaa rusetille nyöri. Niin hauskan näköinen. Mä ahnehdin ihan näitä ohjeita, mutta tässä nyt tulee sekalaisesti myös tällaisia asusteita ja mä käyn näitä vähän ehkä nopeammin, ettei tästä tule ihan mega pitkä. Pongasin söpöt sukat. Nämä on just julkaistut Evelina Erosen sukat, ilmeisesti Nurjan niin kuin, sivuilla julkaistu ohje, mutta siis myynnissä myös täällä Raveryssä. Tämmönen kuin Niila. Erittäin söpö palmikko, joka menee tuossa molempien sukkien sivussa ja jatkuu tonne melkein varpaisiin saakka. Tosi söpön näköinen. Ja lankana sitten Nurjan merinosukkalanka. Fingerin vahvusta. Ja 3 kokoa, 36, 39 ja 42. Niin musta oli tosi söpöt. Söpöt. Joo. Ja sitten mulla on myös toiset sukat, mulla on vaan nämä 2 sukkaa. Tää on englanniksi tää ohje tämmönen kuin Mirjam Molenbeekin ohje Dutch Spring Socks, missä on tämmöiset supersöpöt tulppaanit kirjoneuleena. Ja tässähän on kokoja eurooppalaiset koot 27-49. Eli siis voi tehdä monenkokoista sukkaa, vaikka tuossa niinku kirjoneule on vaan pelkästään tuossa varressa. Tässä tää lanka Durable Socks on ihan vieras lanka mulle, mutta on light fingerin vahvusta lankaa. Sitten tää Let's Crochet. Sitten pari laukkua. Tää on tästä Laineen Virkataan-lehdestä Anna Eklundin suunnittelema tämmönen Root-laukku. Mä luulin, että tää on Molla Millsin ohje, mutta siis aivan tosi hieno tämmönen ruudullinen pieni laukku. Tosi söpö. Superkiva. Lankana Hoppiin Judy lanka. Ja
Mitat on 20 senttiä kertaa 19 senttiä, tai tämmönen neliömainen. Sitten mä pongasin myös tällaisen all day backpack, tommosen niin kuin virkatun verkkomaisen repun. Ja tosi söpö. Mä tykkään repuista. Ja tää on kyllä hauskan näköinen, kun on nähnyt paljon semmosia rantakasseja, virkattuja verkkomaisia. Tämäkin on siis virkattu rantakasseja, mutta myös sitten reppuversio, niin tykkäsin. Ja lankana tämmönen Caron All Day Cotton, eli siis Aran vahvustaa puuvillalankaa. Ja sitten tää on julkaistu jo helmikuussa 2024, tämmönen kuin Godstech Isik Orange Bag. Tässä on musta tosi hauskan näköinen tää appelsiinikuvio. Tämäkin muistuttaa mun mielestä vähän Molla Millsia. Onko tää nyt silleen, että mä oon liian faniutunut Molla Millsiin, niin sit mä näen sitä kaikkialla. Niin tässä Orange Bagissa on lankana Hoppy Rainbow Cotton 8x8 Solid lankaa, DK-vahvusta, puuvillalankaa. Hauskan näköinen toi appelsiinilaukku. Ja sitten myös tästä Virkataan lehdestä tällainen, musta oli ihan älyttömän hurmaavan näköinen tää laukku. Tämmönen kuin Sarjana Lehtonen on suunnitellut, ja tämän laukun nimi on Flora. Tää on Schasenmeierin Catania-lankaa ja 2,5 ja 2,25 millin koukulla tehty. Siis crazyn pientä, mutta siis ihan älyttömän hieno toi laukku, että voisin haluta tollasen laukun itselleni kyllä. Tätä täytyy nyt vakavasti harkita. Ja sitten pongasin myös Virkatun, tää on neulottu laukku. Mitä? Novitan tästä Kesälehdestä. Tällainen salattu suru. Se on tommonen kotelomainen laukku. Se on hauskan näköinen, kun se on tommonen vähän pyöreä. Tosi hauskan näköinen mun mielestä. Vähän kuin joku semmonen Hemulin kasvikansio, tommonen pyöreä. Ja sit siinä on se luukku, mihin voisi laittaa jonkun kukan. Hei. Tää on neulottu Novitan auralangasta. 4 puikoilla. Pitäisikö tääkin? Mä täytyy vähän miettiä nyt, mitä mä teen. Mut sitten hattu, johon mä ihastuin todella kovasti. Tämmönen suunnittelija kuin Le Pool Marine Hat. Siis mitä? Ihan mahtavan näköinen tämmönen kesäseikkailija istun meren rannalla hattu. Tosi hieno, jotenkin tosi symppis. Ja tietysti tää sopii hänelle tosi hyvin tälle mallille tässä, että tän ajattelin, että voisin ehkä ostaa. Mutta mä en tiedä, että kuka tän sit virkkaa. Tässä on Sandeskaan peerkynttiä ja Hoppy Friends Wool lankaa, DK-vahvuiset langat, 4 millin koukku. Ja tässä on 3 kokoa. Pään ympärys 53-55, 56-58 ja 59-61. Tätä arvostan suuresti, koska nyt kun me ollaan sitä Ainon Paskeria, joka on siis kohta valmis, se ohje, tai siis on se ohje valmis jo, mutta mun testineulos on kohta valmis, niin ollaan huomattu tosiaan, että Ainolla on tosi pieni pää, niin kuin 53 senttiä, ja mulla on silleen 57 vai 58 senttiä, niin meillä on aika iso ero näissä päänkoissa, niin arvostan, että tässä söpössä hatussa on sitten myös eri koot. Tosi söpöt. Ja sitten vinkkinä huomasin, että tällaisella suunnittelijalla kuin Audrey Borrego on ilmaiseksi ohjeita. Ja siis tää ei ole mainos, vaan tää on vaan se, että on pongannut hänellä tosi hienoja niin kuin kesäisiä teepaitoja. Ne ei ole nyt niin kuin ihan just julkaistu, mutta on kuitenkin tässä jokin aika sitten. Niin mä ajattelin, että mä voisin näyttää, että miten Ravelrystä löytää ilmaisohjeita, jos haluatte niin kuin, joltain tietyltä suunnittelijalta. Et esimerkiksi voisitte mennä vaikka, en tiedä, Petitenitin sivuille, että avaatte sen tämän designer-sivun. Tässä mä nyt oon tämän Audrey Borregon designer-sivulla, missä näkyy sitten nämä ohjeet. Niin sitten, jos haluatte etsiä, että mitkä niistä on ilmaisia niistä ohjeista, niin voitte klikata tätä punaista nappia Advanced Search. Se menee tähän hakukohtaan. Ja sitten hän etsii siis nyt kaikki tämän suunnittelijan ohjeet. Ja sitten pistetään Free täältä sivulta.
Niin sitten hän näyttää kaikki mallit, jotka on suunnitellut tämä Audrey ja jotka ovat ilmaisia. Niin häneltä on tällaisia tosi... minkäköhän mä olin nyt valinnut häneltä tähän periaatteessa tähän... No, tätä mä oon miettinyt tosi paljon tätä Sintara-ohjetta. Tämmönen teepaita, missä on tää on 2 vuotta sitten julkaistu. Lankana Natissea Damua, Natissea Linae. Nämä on englanniksi nämä ohjeet. Ja tässä on siis tämmönen hauska pintakuvio tuossa Raglanissa. Niin, näitäkin muun muassa olen katsellut. Tässä on koot 80-163, että hänellä on aika hyvin näitä kokoja. Mutta että hänellä on monenlaisia kesäneuleita. Englanniksi kylläkin, mutta on monenlaista. Niin tällä tavoin voitte etsiä siis ilmaisia jokaiselta, että käytte eka siellä designer-sivulla, eli siinä missä on myynnissä niitä ohjeita, eli tällaisella sivulla, missä on hänen niin kuin nimensä ja esittelynsä ja sitten nämä kaikki. Ja sitten tuosta toi Advanced Search ja sitten sieltä vielä se Free-vaihtoehto täältä hakukriteeristöstä, niin sitten löytyy ilmaisohje täältä kultakin suunnittelijalta. Ja sitten mä oon merkannut myös tällaisen Umbratopin. Tää on kans 2024 suunniteltu. Musta oli hauskan näköinen. Jotenkin tämmöiset verkkomaiset asiat kiinnostaa nyt. Niin mä olin nyt avannut tämän välilehteen, niin ehkä mä nyt esittelen tän tässä pikaisesti vielä, koska aikaa on kulunut, mutta ollaan jo menetetty tapaus, että aikaa on kulunut. Tää on Low Key Bold Knit suunnittelijan Umbratop Saudeskaan sisulangasta. Koot XS-4XL, 70-80 on pienin koko ja 40-50 on isoin koko. No toi on musta tosi hauskan näköinen, että jos siellä olisi toppi alla, niin sitten voisi olla semmonen niin kuin ohutolkainen toppi alla, ohutolkaiminen toppi alla ja sitten tommonen verkkomainen paita. Näytti hauskalta. Ja sitten tää on viimeinen. Tästä Siiri, eli Siirin silmukat, mietti, että pitäisikö tehdä tää. Ja tää oli musta tosi sympaattisen näköinen tää Jonna Kerist. Ja mä tiedän, miten se laustaa. Frederick Blows, eli tämmönen mohair-neuletakki. Musta oli aika kiinnostavaa, että tosi ohut. Ois kyllä aika hauskan näköinen. Lankana Knitting for Oliven Soft Silk Mohair. Tää on julkaistu jo viime kesänä tää ohje. Mitäs tässä on? Tässä on niinku puikkokoko 5 milliä, mutta sitten tässä on myös koko 3,5. Mitähän tää meinaa? Koot XS ja 5XL. Katsotaan vielä mitat. Rinnan ympärys 113-182. Niin tällaisia. Tää kiinnostaa. Tässäpä oli nyt ohjeita. Ihan niinku hengästymiseen saakka. Joo, tänään on lankalauantai ja kuvaan tän teille ensi perjantaiksi. Ja kertokaa myös teidän suosikkiohjeitanne. Kertokaa, oliko tää uutta, oliko tää mikä kiinnosti, oliko tää mikä ei kiinnostanut yhtään. Tässä nyt huomaa sen, että nämä on kaikki muun valitsemia, niin nämä on vähän samanlaisia. Mä en kykene sitten ehkä ylittämään sitä, että mikä itseä kiinnostaa, niin se sitten myös näkyy näissä valinnoissa väistämättä. Mutta toisaalta ehkä se on se pointti just, että muutenhan sitä voisi vaan esitellä kaikki mahdolliset ohjeet. Niin tällaiset ovat nämä. Joo. Kiitos kun katsoit. Jätä ihmeessä kommenttia alle ja laita seurantaa meidän tili, jos haluat nähdä lisää videoita. Seuraava video on ehkä meidän matkavlogi. Katsotaan miten käy ja miten ehtii editoida, mutta varmaan on, että nähdään taas viikon päästä. Moikka!